Rauhan tervehdys, ystävät Harjavallassa. Terveisiä Vammalasta. Sillain me sanotaan, vaikka sitä ei ole olemassakaan. Kai periaatteessa. On siellä on Vammalan tuo rautatieasema, ja sitten siellä on Vammalan helluntaiseurakunta, ja sitten siellä on Vammalan luterilaisten seurakuntatalo. Ainakin nämä. Ja sitten kun tehtiin uusi Prisma, niin silloin sinne tuli Vammalan tie. Että ei se sitten kuitenkaan ihan kokonaan ole hävinnyt. Mehän ollaan perheenä asuttu siellä kesällä 9 vuotta. Ja hyvin tällä alueella viihdytään. Ennen kuin menen tuohon mun varsinaiseen saarna-aiheeseen, niin, joka on myös lähetystyötä, niin muutama ajatus tästä meidän maakunnan yhteisestä lähetyssuunnitelmasta. Ja tämä Harjavallan seurakunnan, tämä rukoushuone tai teidän seurakunta on tietyllä tavalla ollut vaikuttamassa tähän maakunnan lähetyssuunnitelman syntymiseen, sen ensimmäiseen versioon. Ja se johtuu siitä, että täällä oli maakunnalliset vastuunkantajapäivät joko 2015 tai 2016, en muista tarkasti. Mutta niillä main, ja puhuttiin lähetystyöstä, ja tajuttiin, että meidän maakunnasta ei ole enää kovinkaan montaa lähettiä niin kuin lähetettynä kentälle. Ja kuitenkin menneinä vuosikymmeninä tästä maakunnasta on lähetetty hyvinkin vahvasti ja useita lähettejä. Ja silloin mun teki mieli soittaa vähän hälytyskelloja, ja tein sen ja sanoin, että eikö tämä ketään meitä huolestuta, että meidän tilanne on tipahtanut näin pahasti. Ja no kyllähän me kaikki oltiin samaa mieltä, että me haluttaisiin tähän korjausliikettä. Ja siinä vastuunkantajapäivässä sitten perustettiin työryhmä, joka alkoi miettiä tätä meidän yhteistä lähetyssuunnitelmaa. Ja tämä on nyt toinen versio siitä. Ja ilon aihe ja kiitosaihe on se, että kun me sovittiin siinä yhteisessä lähetyssuunnitelmassa 2017-2021, että me haluttaisiin lähettää 3 uutta lähettiä maakunnasta siinä 5 vuoden aikana, ja me lähetettiin siis maakunnasta, Porista ja Raumalta. Ja tietenkin sitä lähetystyötä, mitä siihen astikin tehtiin, niin jatkettiin. Eli tavoitteita kannattaa asettaa. Tehdään yhdessä. Kiitän myös teitä harjavaltalaiset, jotka olitte auttamassa meitä Vammalan seurakuntaa perjantaina. Meillä oli Kids Action Night meidän kirkolla, ja noin 230 lasta oli siellä, ja teiltäkin oli auttajia mukana. Kiitos, kun olitte auttamassa. On se vaan valtavaa, kun suurin osa lapsista, siis ylivoimaisesti suurin osa on sellaisia, jotka ei ole uskovaista kodeista. Varmaan 80-90%. Niin siellä ne laulaa vaan Jeesusta. Ja saa korvia melkein pidellä, on se upeeta. Lasten sydämiin häivähdys evankeliumista, ja rukoillaan, että minne ikinä kylvetäänkään evankeliumia, niin että se siemen saisi kasvaa. Yhdessä me halutaan tehdä, ja me halutaan julistaa lähetystyössä ennen kaikkea niille, jotka ei ole vielä kuulleet. Maailmassa on kuitenkin vielä 7423 ihmisryhmää, joita ei ole tavoitettu evankeliumilla. Ja tämä tavoittamaton ihmisryhmä tarkoittaa sitä, että sen ihmisryhmän keskellä ei ole sellaista seurakuntaa, joka kykenisi itse levittämään evankeliumia. Siellä voi olla muutamia uskovia, mutta he eivät kykene itse tekemään työtä ja viemään evankeliumia eteenpäin. Ihmisryhmään ei ole siis maa, vaan se on pienempi. Se on tämmöinen ryhmä, joka on kielellisesti ja kulttuurisesti yhtenäinen. Suomessakin on kymmeniä ihmisryhmiä. Eli maailman melkein 8 miljardista ihmisestä vielä yli 3 miljardia on sellaisissa ihmisryhmissä asuvia ihmisiä, jotka lasketaan tavoittamattomiin ihmisryhmiin. Me halutaan olla raamattu-uskollinen. Me halutaan, että meidän seurakuntien välillä on yhteys, että me uudistutaan
hengeltämme, Pyhän Hengen toiminnan kautta, ja että meidän toimintatavat on sellaisia, jotka tavoittaa tämän päivän ihmisiä, että me ollaan uskon henkisiä ja sitoutuneita. Sillä ilman sitoutumista missään ei saavuteta, siis ei seurakunnassa paikallisesti, ei lähetystyössä, eikä omassa elämässä ilman sitoutumista emme kykene saavuttamaan päämääriä. Me tarvitaan sitoutumista. Me halutaan panostaa tällaisen globaalit ammattilaiset vanhalla nimikkeellä teltantekijät niin kuin työhön. Ja tämä on asia, jossa me nähdään paljon mahdollisuuksia. Tähän tarkoittaa sitä, että joku henkilö lähtee suorittamaan ammattinsa mukaista tehtävää maahan X, ja hän liittyy tällaiseen lähettitiimiin, jossa on muita samalla näyllä varustettuja ihmisiä mukana, ja he alkaa tavoittamaan sitä saavuttamatonta kansaa evankeliumilla. Tässä on Kioto esimerkkinä, koska Tampereelta on lähtenyt lähettäjä tuonne Kiotoon, ja he kerää ympärilleen tällaista tiimiä, joka on esimerkkinä tälle globaalit ammattilaiset idealle. Ja siihen sitten kerätään erilaisten ammattien harjoittajia, jotka tulee tekemään työtä sen yhteiskunnan keskellä ja liittyvät sitten tähän lähettipariskunnan muodostamaan tiimiin yhdessä. Eli tämä on asia, jota me halutaan edistää. Nähdään siinä paljon mahdollisuuksia. Henri Mononen ja Ruth Mononen on tällaisia henkilöitä, jotka on tuolla Kiotossa nyt aloittanut työn Tampereelta. Mitkä auttaa meitä saavuttaa tavoitteet? Pyhän Hengen vaikutusta ei voi ohittaa. Rukousta ei voi ohittaa. Sen kautta syntyy palvelua, yhteistyötä ja resurssia, jolla me toimitaan. Me halutaan pitää lähetystilaisuuksia, niin kuin tänäänkin on tämä lähetystilaisuus, ja mahtavaa, että täällä on myös lähetyslounas tänään. Senkin kautta me tehdään lähetystyötä. Me toivotaan, että jokaisessa seurakunnassa lähetysasian kuukausittain esillä. Ja ajatellaan myös niin, että se koskettaa kaikkia ikäryhmiä, että jos teilläkin on pyhäkouluja tai kerhoja tai mitä teillä on erilaisia toimintamuotoja, niin toivotaan, että kaikissa ikäryhmissä pidetään lähetysnäkyä esillä. Sillä me uskotaan, että jo pienten lasten sydämiin kannattaa lähetyssiemen kylvää. Ja niin, että myös lähetit käyvät seurakunnissa mielellään pari kertaa vuodessa, jos joku lähetti vierailu. Me on perustettu tällainen sosiaalisen media WhatsApp-ryhmä, johon lähetit laittaa terveisiä maakunnasta, maakunnan lähetit. Ja mä jätän tänne Simo-Pekalle sellaisen listan. Että jos joku teistä haluaa liittyä tähän maakunnan lähetys WhatsApp-rinkiin, niin sitten saa sieltä lähetysaiheisia viestejä ja voi laittaa siihen nimensä. Mä annan Simo-Pekalle sen listan tässä tänään tämän vierailuyhteydessä. Sitten me halutaan järjestää Kairos-kursseja, Simply Mobilizing -kursseja maakunnissa. Täälläkin on ymmärtääkseni niitä ollut. Ne on hyviä lähetystyön niin kuin ymmärtämiseksi ja näin syventymiseksi, ja me halutaan lähettää aktioita maakunnasta eri lähetyskohteisiin, 3 aktiota vuodessa. Ja siinäkin on se ajatus, että jos jokainen seurakunta ei kykene itse sitä tekemään, niin voi sitten lähteä mukaan muiden seurakunnan järjestämiin aktioihin niin halutessaan. Ja tuosta Simply Mobilizing lyhyt kairos kursseista sen verran, että en tiedä, onko teille tuttu tämä Tarina jatkuu -kurssi. Onko ollut täällä Tarina jatkuu? Ei ole ollut. Sehän on tällainen lyhennetty versio tästä pidemmästä kairoskurssista. Ja esimerkiksi Peltomäen Pekka on valmiudessa tulla auttamaan siinä, jos teitä kiinnostaisi, että te haluaisitte tällaisen Tarina jatkuu -kurssin järjestää Harjavaltaan, jossa käydään samoja teemoja kuin siinä pidemmässäkin kairoskurssissa, mutta se on niin kuin kestoltaan lyhyempi, ja se voidaan järjestää myös niin, että on aina
vaikka yhtenä iltana ja sitten toisena iltana ja sitten taas, että se voidaan pätkiä sellaisiin osiin. Jos kiinnostaa, niin ottakaa Peltomäen Pekkaan yhteyttä. Varmasti ainakin Simo Pekka tuntee Peltomäen Pekan. Ja edelleen me halutaan, että meidän lähetystyö kasvaa maakunnassa. Ja me halutaan tämänkin 5-vuotiskauden aikana lähettää 3 uutta lähettiä keskuudestamme. Herra meitä auttakoon siinä. Muistetaan rukous, Pyhän Hengen vaikutus. Jumala kutsuu edelleenkin ihmisiä, jotka hän haluaa lähettää palvelemaan evankeliumia saavuttamattomien kansojen keskellä. Ja sitten viimeisenä tästä kohtaa, jos teidän seurakunta haluaisi tehdä oman lähetyssuunnitelman, niin Fidassa on tarjolla tällainen ilmainen työkalu oman lähetyssuunnitelman tekemiseksi, ja se löytyy Fidan sivuilta lähetysstrategian alta. Ja se on tosiaan maksuton, ja sieltä saa myös neuvontaa, jos kiinnostaa tehdä Harjavallan seurakunnalle oma lähetyssuunnitelma. Ja sitten vielä lyhyesti viimeinen asia ennen kuin menen Jumalan sanaan. Täällä on aikaisemminkin pidetty esillä Hynylän kummityötä Intiassa. Ja nythän on käynyt niin tässä järjestelypuolella, että se oli aikaisemmin valtakunnallinen kummihanke, jota FIDA koordinoi, mutta nykyisin se on siirtynyt siis Rauman avainseurakunnan, eli Rauman helluntaiseurakunnan vastuulle, ja he etsivät kummeja, että pystyttäisiin tätä kummityötä pitämään edelleen yllä siellä vahvasti. Sehän on Aune Hynyn perustama kristillinen lastenkoti ja koulu, joka mahdollistaa sadoille intialaisille lapsille paremman tulevaisuuden ja kaiken niin kuin tämän tekemisen ytimessä on evankeliumin levittäminen ja istuttaminen näiden lasten sydämiin, jotka eivät todellakaan tule kristityistä perheistä, vaan ovat evankeliumin sanoman ulkopuolella olevien perheiden lapsia, paitsi sitten kun tulevat mukaan tähän työhön, niin saavat siitä evankeliumin siemenen omaan sisimpäänsä. Ja tässä on sitten näitä käytännön toimia, eli tämmöinen voi olla 3 eri tavalla kummi, voi olla lapsikummi 35 euroa kuukaudessa, luokkakummi 20 euroa tai kotikummi 40 euroa. Ja kummisihteeri Armi Puukki Raumalta. Mä jätän Simo Pekalle tästäkin niin kuin dokumentin, josta voi katsoa tarkemmin niitä, jos kiinnostaa. Ja saatatte tietääkin tästä asiasta. Ja Hynylällähän on myös omat nettisivut, eli www.hynyla.fi, niin löytyy myös tietoa. Kiitos. Nämä näistä yhteistä lähetysasioista, ja sitten mennään tämän päivän sanan saarnaan. Mutta rukoillaan siunausta vielä tässä, että Pyhä Henki saisi vaikuttaa edelleen. Herra, kiitos, että olet todella lähettänyt Pyhän Henkesi, niin kuin me tiedämme ja alussakin kuulimme, Herra. Ilman Pyhän Hengen vaikutusta meidän toimintamme Jumalan asioilla on hyvin, hyvin heikkoa. Mutta Herra, kiitos siitä, että sinä et panttaa Pyhän Henkesi vaikutusta. Herra, sinä runsaasti vuodatat henkeäsi. Herra, sinä runsaasti vuodatat henkeäsi meidän omaan elämäämme seurakunnan keskelle ja johdatuksena kaikkeen siihen toimintaan, jonka me haluamme Kristus sinun nimesi kirkastamiseksi tehdä. Herra, meidän arkipäivässämme, meidän ystävyyssuhteissamme, aivan meidän oman elämämme kysymyksissä. Kiitos, rakas Jeesus, Pyhän Hengen ihanasta vaikutuksesta, joka on lohduttava, joka on rohkaiseva, joka on viisautta antava.
joka Herra antaa elämän maun ja elämän tuoksun meidän keskellemme. Halleluja. Se antaa sen todellisuuden, että Herra elää. Kunnia nimellesi. Kiitos Jeesus siitä, että tänään tässä huoneessa, tässä Jumalan palveluspaikassa sinun pyhähenkesi vaikuttaa. Ja Herra, sinä tiedät, mitä tarpeita meillä on sinun edessäsi, mitä rukouksia meidän sydämestämme tänään nousee. Kiitos Herra, että tämä Jumalan palveluspaikka on sinun läsnäolosi paikka. Halleluja. Ja Herra, sinä voit parantaa. Sinä voit parantaa fyysisiä sairauksia. Sinä voit parantaa meidän sisäisiä sielun haavojamme. Herra, sinä voit nostaa pois masennuksen hengen. Herra, sinä voit nostaa samalla meidän katseemme ylös niin, että me tunnistamme sinut, Kristus, elämänantaja, toivon ja valon tuoja. Halleluja. Herra, sinä teet koko ajan työtäsi tässäkin hetkessä. Sitä työtä, mitä kukaan ihminen ei kykene tekemään, mutta sinä voit. Kiitos, että siunaat läsnäolollasi yhteen tulemisemme Jeesuksen nimessä. Tuttu Raamatun paikka ensimmäisen Mooseksen kirjan 12. luvusta. Herra sanoi Abramille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Minä teen sinusta suuren kansan ja siunaan sinua ja teen nimesi suureksi ja sinä tulet olevan siunauksena. Minä siunaan ne, jotka siunavat sinua ja kiroan ne, jotka kiroaa sinua. Ja sinussa tulevat siunatuksi kaikki maailman sukukunnat. Näistä jakeista voisi nostaa monta asiaa, mutta en yritä selittää tätä kattavasti tänään. Vaan keskityn tuohon ajatukseen, joka on lopussa, kolmannessa jakeessa, sinussa tulevat siunatuiksi kaikki maailman sukukunnat. Ja mehän tiedämme, että tämä viittaa ei enempää eikä vähempää kuin meidän Herraamme ja vapahtajamme, Jeesuksen Kristukseen, joka syntyi Abrahamin sukuun, siihen sukulinjaan. Ja niin me tiedämme myös sen, että hän toi Jumalan suunnitelman mukaan suurimman mahdollisen siunauksen ihmiskunnalle. Eli Abrahamille annettu lupaus, sinussa tulevat siunatuksi kaikki maailman sukukunnat, se on todella toteutunut. Tosin me tiedämme, että evankeliumi ei ole saavuttanut kaikkia sukukuntia. Meillä on siinä tehtävää. Ja sen tähden me myös lähetystyötä teemme. Mutta Jeesuksen Kristuksen uhrin ja sovitustyön tähden kaikilla maailman sukukunnilla on mahdollisuus päästä yhteyteen Jumalan kanssa. Ja siinä mielessä tämä sana on jo toteutunut. Surullista tässä asiassa on se, että niin kuin me tiedämme, että vaikka Jeesus tuli maan päälle ihmisenä, ihmiset eivät ottaneet häntä vastaan. Raamattu sanoo tarkalleen ottaen, että hän tuli omiensa tykö, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. No se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö kukaan olisi ottanut häntä vastaan. Kyllä, hän sai myös toivotun vastaanoton, mutta monet torjuvat hänet silloin ja valitettavasti monet torjuvat hänet myös tänä päivänä. Ja se on aina virhe hänelle, joka Kristuksen torjuu, sillä hän torjuu itsensä elämän ulkopuolelle. Jeesusta ei ymmärretty, mutta hän ei luovuttanut. Luukkaan evankeliumin luvussa 19 on kohta, jossa Jeesus oli juuri ratsastanut Öljymäeltä Jerusalemia kohti. Ja siellä kansa osoittaa hänelle kunnioitusta riemuhuudoin, palmun lehvin ja maahan levitetyin vaattein. Ja sitten Luukas 19.41 sanotaan, kun Jeesus tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, hän puhkesi itkuun. Ja kysymyshän on siis Jerusalemista. Ja jakeesta 42. Ja hän sanoi, jospa sinäkin tänä päivänä tietäisit, mikä tuo rauhan, mutta nyt se on sinun silmiltäsi salattu.
tai kätketty, riippuen käännöksestä. Jos ajatellaan vielä tätä 41 jaetta, jossa sanotaan, että hän puhkesi itkuun. Se ei ollut joku sellainen, että kyyneleet varovasti valuivat hänen poskipielissään ja nopeasti ohimenevä tilanne jäi taakse. Ei. Tämä ajatus Jeesuksen itkuun puhkeamisesta on sen kaltainen, että sellainen voimakas säälin tunne, joka liikutti koko hänen sisäistä ihmistään, valtasi hänet ja hän puhkesi itkuun. Eli tällainen todella voimakas torjutuksi tulleen Jumalan pojan reaktio siitä, että monet torjuivat hänet, eivätkä ymmärtäneet, mitä ja mistä heidän rauhansa tulee. Jerusalemhan tarkoittaa myös rauhan kaupunkia, mutta he eivät ymmärtäneet, mistä heidän todellinen rauhansa tuli. Sen tähden Jeesus itki tuon kaupungin ihmisten kohtaloa. Antoiko Jeesus periksi, kun ihmiset torjuivat hänet? Ei todellakaan. Hän ei antanut periksi. Jeesus teki sen tehtävän, suoritti tehtävän, jonka hän isän kanssa oli suunnitellut. Hän nöyryytti itsensä. Hän nöyryytti itsensä jo siinä kohtaa, kun hän syntyy ihmiseksi. Hän riisuu jumalallisesta olomuodostaan ja taivaan kirkkaudesta, nöyryyttää itsensä tullessaan ihmiseksi. Ja hän oli kuuliainen kuolemaan asti, Hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia nimiä korkeamman. Vaikka Jeesus tuli ihmiseksi ihmisiä varten, hän ei antanut ihmisten mielipiteiden määritellä, kuinka hän toimi tai mihin hän tähtäsi. Sillä hänen elämänsä tarkoitus oli määritetty Jumalan kanssa ja siitä hän piti kiinni. Ja vaikka me emme ole Kristuksia, me olemme hänen seuraajiaan. Me hänen seuraajinaan olemme liittyneet siihen samaan tehtävään, siihen samaan missioon, jonka tähden Jeesus tuli maan päälle. Meidän ainoa oikea asenne on siinä, että me otamme saman asenteen kuin meidän Herrallamme on, oli. Näinhän myös Paavali toisella kirjoittaa, olkoon teillä se mieli tai olkoon teillä se asenne, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Meitä ei ole kutsuttu itsekeskeiseen elämään, keräämään omaa hyvinvointiamme niin, että me unohdamme Jumalan ajatukset ja suunnitelmat meidän elämämme varten. Se ei tarkoita sitä, että me saisi nauttia, me saamme iloita kaikesta siitä hyvästä, mitä Herra on meille siunannut, mutta meidän tulee muistaa, että me emme elä tätä aikaa varten, vaan meidät on kutsuttu liittymään Jumalan missioon, jonka tarkoituksena on viedä evankeliumi maailman kaikille kansoille. Ja minun ja sinun kohdalla meidän tehtävämme on kysyä, mikä on minun osuuteni tästä missiosta. Millainen lenkki minä olen siinä ketjussa, että tämä toteutuu. Ja tästä löytyy, niin väitän, myös meidän elämämme syvin tarkoitus. Se on se tarkoitus, jonka Jumala on meille määrittänyt. Täälläkin seurakunnassa varmasti jossain kohtaa on esitelty tuota Satakunnasta kaikkein maailman lähetyskirjaa, jossa kuvataan asioita, joita on tapahtunut lähetystyön rintamalla meidän maakunnassamme. Ja siellä kerrotaan myös, että Suomen vapaan ulkolähetyksen, silloisen Suomen vapaan ulkolähetyksen ensimmäiset lähetit lähetettiin Keniaan vuonna 1949.
Ja heistä käytännössä tuli myös Full Gospel Churches of Kenyan työn perustajia. Eli Alma ja Eeva Raatikainen. Ja tuossa kirjassa kerrotaan, että näiden nuorten Alman ja Eevan ensimmäinen kosketus silloin, kun he olivat nuoria ja asuivat vielä täällä kotipuolessa. Heidän ensimmäinen kosketuksensa lähetystyöhön oli lehti, jossa kuvattiin Afrikan lapsia. Ja tuo lehti, jossa kuvattiin Afrikan lapsia, kosketti näiden tyttöjen sisintä sillä tavoin, että toinen heistä oli huudahtanut, Afrikassa on paljon lapsia, jotka eivät tunne Jeesusta, koska he eivät pääse pyhäkouluun. Afrikassa on paljon lapsia, jotka eivät tunne Jeesusta, koska he eivät pääse pyhäkouluun. Tänä päivänä Full Gospel Churches of Kenyan herätysliikkeeseen kuuluu, kukaan ei tarkasti tiedä, koska ei siellä ole sellaisia tarkkoja, ei niin kuin Kenian valtiollakaan ei ole varmaan tarkkaa tietoa, paljonko siinä maassa on asukkaita, mutta jos minä sanon, että siihen herätysliikkeeseen kuuluu 1,5 miljoonaa jäsentä, niin se ei paljon heitä. 1,5 miljoonaa jäsentä kuuluu tuohon helluntailiikkeeseen, joka sai alkunsa siitä, että nuori tyttö lukee lehteä Suomessa ja toteaa, Afrikassa on paljon lapsia, jotka eivät tunne Jeesusta, koska heillä ei ole pyhäkoulua. Miettikää, mikä Jumalan ihme. Ei heillä ollut aavistustakaan, mitä siitä seuraa, kun he lähtevät tuon näyn perässä etenemään. Mutta näin Herra oli suunnitellut ja näin tapahtuu. Tämä on meidän yhteinen vastuumme ja etuoikeutemme Jeesuksen seuraajina. Ketään ei odoteta eikä pyydetä tehtävään, johon hän ei kykene, vaan meiltä jokaiselta kysytään sitä, mitä meille on annettu. Ei enempää eikä vähempää. Jumalan tahdon toteuttaminen ei ole kuitenkaan helppoa ihmiselle, sillä se usein vaatii sen, että me kuolemme omalle lihallemme, jos käytetään raamatullista termiä, siitä syntiin langenneesta tahdosta, joka meissä vahvasti vaikuttaa. Ja tuo syntiin langennut tahto, maailma, mikä meissä asuu, niin sehän ei tee Jumalan tahtoa. Se ei alistu Jumalan tahdon alle, niin kuin Paavali kirjoittaa, että se ei edes voi alistua Jumalan tahdon alle. Ja sen tähden sille ei saa antaa valtaa. Sen ei saa antaa määritellä. Meidän itsekään luontomme ei saa antaa määritellä sitä, mitä me aiomme tehdä, jos haluamme olla Jumalan kelkassa mukana. Ensimmäisten kristittyjen tervehdys, tarkoitan ensimmäisillä kristityillä, ensimmäisen vuosisadan kristittyjä, heidän tervehdyksensä toinen toisilleen oli Jeesus on Herra. Jeesus on Herra. Ja tuo tervehdys annettiin aikana, jolloin keisarit hallitsivat Roomaa ja keisarit halusivat, että heitä palvotaan jumalina ja herroina. Herra tulee sanasta kyrios, joka voidaan kääntää sanalla Herra, mutta se oli myös Jumalan nimi. Kyrios nimeä käytettiin meidän vapahtajastamme Jeesuksesta Kristuksesta ja sitä käytetään myös Jumalasta eri tilanteissa myös vanhan testamentin puolella. Eli ensimmäisen vuosisadan kristityt valitsivat tervehdyksekseen tervehdyksen Jeesus on Herra, vaikka he tiesivät, että se haastaa vallitsevan olosuhteen ja se haastaa heidän hallitsijoidensa keisarien niin kuin palvonnan ja se ajaa heidät marginaaliin, se ajaa heidät ongelmiin. Mutta he valitsivat kuitenkin uskollisuuden Kristukselle jopa henkensä uhalla. Historiasta me tiedetään, että
monet joutuivat myös kuolemaan marttyyrikuoleman, kun he pitivät kiinni tunnustuksesta Jeesus on Herra. Me ei tänä päivänä Suomessa vielä jouduta maksamaan tällaista hintaa, sitä me ei tiedetä, mitä meidän edessämme on. Mutta silti meidän vakaumustamme haastetaan. Ollaanko me valmiita elämään sen mukaan, että Jeesus on Herra meidän elämässämme? Sillä jos me olemme valmiita elämään ja valitsemaan sen mukaan, että Jeesus on Herra meidän elämässämme, se tarkoittaa sitä, että hänen sanansa on meidän omien ajatustemme yläpuolella. Ja se määrittää sen, mitä me ajattelemme ja kuinka me valitsemme. Sitä tarkoittaa Jeesus on Herra. Jos Jumalan sana jää meidän oman ajattelumme alapuolelle, me otamme siitä vain sen, mikä meille sopii. Jeesus ei ole silloin meidän Herramme. Ainakaan siinä merkityksessä, jossa hänen tulisi olla. Sen tähden Jeesuksen Herrautta haastetaan myös tänä päivänä, hyvinkin vahvasti. Ja me tiedämme jokainen, että tämän ajan valtavirtaiset, hyväksytyt asiat, lähes kaikki kyseenalaistavat tämän sanan. Olemmeko me valmiit pitämään kiinni tästä silti, vaikka se maksaa meille jotain? Jos Jeesus on meille Herra, me sanomme siihen aamen. Me pidämme sanasta kiinni, whatever it takes, mitä tahansa se tarkoittaa. Vaikka se ei ole helppoa, se on kuitenkin parasta, mitä voi valita. Sillä silloin ihminen kytkeytyy siihen alkuperäiseen ytimeen, mihin meidät on tarkoitettu. Ja silloin myös se alkuperäinen ja täysi elämän voima, joka Kristuksesta tulee, on meidän elämässämme totta. En kannata sellaista vääränlaista uhmaa jotenkin, että olisin joka paikassa sanomassa tämän ajan ihmiselle, että sinä teet syntiä ja sinä teet väärin ja sinä ei. En kannata sellaista. En kannata tuomitsemista enkä sormella osoittelua, mutta kannatan sitä, että minä itse pidän kiinni siitä, minkä ymmärrän oikeaksi. Ja jos sellainen paikka tulee, missä se asia on hyvä tuoda esiin, niin tuon sen esiin. Mutta ei niin, että olisin sitä toituttamassa joka paikassa ja ärsyttämässä ihmisiä sillä sanalla. Ei sovi minun luonteeseeni. Enkä usko sen olevan myös viisasta. Mutta sopivan paikan tullen tuon esille, mihin uskon ja mihin ajattelun ja uskoni perustuu. Se on parasta, mitä voin valita. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos vehnänjyvä ei putoa maahan ja kuole, se jää yksin, Johannes 12:24. Mutta jos se kuolee, se kantaa paljon satoa. Joka rakastaa elämänsä menettää sen, mutta joka vihaa elämänsä tässä maailmassa säilyttää sen iankaikkiseen elämään. Jos joku minua palvelee, seuratkoon hän minua, ja missä minä olen, siellä myös minun palvelijani on oleva. Jos joku palvelee minua, niin isä kunnioittaa häntä. Tässä on valtavia lupauksia. Ja suurin mielestäni on tämä, jos joku palvelee minua, niin isä Jumala kunnioittaa häntä. Jos ajatellaan tämän päivän ihmisiä, monet ovat valmiita tekemään vaikka minkälaisia uhrauksia saadakseen vaikka jonkun maailman mestaruuden tai olympiavoiton tai menestyä elämässä, että tulevat rikkaaksi, että ihmiset ihailevat heitä. Tai kyllä te tiedätte, mitä minä tarkoitan. Eli saavuttaakseen asioita, jotka tuovat kunnioituksen tässä ajassa toisilta ihmisiltä. Mutta jos ihminen ymmärtää,
mikä on todella olennaista. Kenen edessä on tärkeää löytää kunnioitus? Niin todellisuudessa Jumalan sanan mukaan ainoa oikea kunnioituksen lähde meille on meidän taivaallinen isämme. Että hän kunnioittaa meitä ja me kunnioitamme häntä. Sillä jos emme me kunnioita häntä, niin emmehän me palvele häntä. Eli sen kautta hänen kunnioituksensa tulee myös meidän elämään. Tuntuu jotenkin oudolta ajatella, että kaikkivaltias Jumala kunnioittaisi minua. Miksi hän kunnioittaisi minua? Minua, heikkoa, vajavaista, erehtyväistä ihmistä. Mutta näin Raamattu vain sanoo, että hän kunnioittaa niitä, jotka palvelevat Jeesusta. Kyllähän myös psalmin tekijä ihmettelee psalmissa 8 sitä, että kun minä katselen taivastasi ja sinun kättesi tekoja, mikä olen ihminen, että sinä häntä muistat. Se on meille tietynlainen mysteeri, mutta se on kuitenkin totta. Kun me palvelemme Kristusta eri tavoin, Jumala itse kunnioittaa sinua. Jeesus puhuu tässä muutenkin suoria sanoja. Jos vehnän jyvä ei putoa maahan ja kuole, se jää yksin, mutta jos se kuolee, se kantaa paljon hedelmää. Ensisijaisesti hän puhuu tässä omasta elämästään, sillä näinhän hänelle itselleen tapahtui. Vehnän jyvä putosi maahan, hänet naulittiin ristiin ja hän kuoli, mutta hän nousi ylös ja hän kantaa valtavan sadon. Jos hän ei olisi antanut henkeään, tätä ei olisi tapahtunut. Vaikka tämä on ensisijaisesti meidän Kristuksesta, Herrastamme, hän itse sanoi sen itsestään, niin se toimii myös meidän elämässä, hänen seuraajiensa elämässä. Jos me olemme valmiita kuolemaan omille tavoitteillemme, jotka me inhimillisinä ihmisinä haluaisimme tavoittaa, ja kysymme sen sijaan Jumalalta, että Herra, mitkä ovat sinun tavoitteesi minun elämääni varten, me voimme kantaa paljon satoa. Ja siihen meidät on kutsuttu. Tässä mielessä ajateltuna tämä ei ole pelastuskysymys. Me jokainen menemme eräänä päivänä taivaaseen Jumalan tykö sillä perusteella, kuinka olemme suhtautuneet Kristuksen tarjoamaan pelastukseen. Se on meidän ainut lippumme, se on meidän ainut oikeutemme astua Jumalan eteen eräänä päivänä. Mutta nyt kun me puhutaan sadon kantamisesta, Jumalan valtakunnan laajentumisesta tässä ajassa, niin tämä tapahtuu sen kautta, että me olemme valmiita kuolemaan omille päämäärillemme ja vaihtamaan ne jumalallisiin päämäärin. Jälleen en ole on-off-ihminen. Se ei tarkoita sitä, etteikö meillä saa olla omiakin päämääriä. Totta kai saa olla. Mutta parhaimmillaan ne ovat sellaisia, että ne samanaikaisesti edistävät myös Jumalan valtakuntaa. Ei ne ole myöskään aina vastakkaisia asioita, ei todellakaan. Me voimme samanaikaisesti olla täysillä mukana elämässä ja tavoitella myös jotakin tässä ajassa ja olla julistamassa evankeliumia, viemässä evankeliumia eteenpäin. Mutta on myös tilanteita ja asioita, jossa nämä asiat ajautuvat ikään kuin vastakkain ja meidän on valittava. Ja näissä valinnan paikoissa me itse vain tiedämme, mitä ja milloin se on totta. Ja silloin, kun jumalallinen päämäärä ja meidän inhimillinen päämäärämme
ovat vastakkain, niin silloin Herra kutsuu meitä valitsemaan hänen näkynsä ja hänen päämääränsä, että hänen tahtonsa voisi toteutua. Jälleen sanon, Jumala ei kutsu meitä tekemään mitään sellaista, mihin meillä ei ole voimavaroja tai mahdollisuuksia. Hän kutsuu meitä antamaan sen, mitä meillä on. Kysymys on sen elämän tarkoituksen hyväksymisestä, jonka Jumala on sinun osallesi suunnitellut. Markuksen evankeliumissa on kertomus sokeasta Bartimaioksesta. Jakeesta 46. He tulivat Jerikoon. Kun Jeesus lähti sieltä opetuslastensa ja suuren väkijoukon kanssa, tien viereen istui sokea kerjäläinen Bartimaios, Timaioksen poika. Kun hän kuuli, että tulijalla Jeesus nasaretilainen, hän alkoi huutaa, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Monet nuhtelivat häntä saadakseen hänet vaikenemaan, mutta hän huusi vielä kovemmin, Daavidin poika, armahda minua. Silloin Jeesus pysähtyi ja sanoi, kutsukaa hänet. He sanoivat sokealle, ole turvallisella mielellä, nouse, hän kutsuu sinua. Mies heitti viittansa yltään, hypähti pystyyn ja tuli Jeesuksen luo. Jälleen joudun sanomaan, että tässä tilanteessa on paljon asioita, jotka voisi avata, mutta en yritä tehdä sitä tänään. Nostan siitä muutamia asioita. Jeesuksen aikana kerjäämiseen tarvittiin lupa. Kuka tahansa ei saanut olla kerjäämässä luvallisesti elantoaan, vaan viranomaisten täytyy tehdä ne havainnot, että tämä ihminen ei kykene tekemään työtä sillä tavoin, että hän voisi elättää itsensä. Ja kun sen aikaiset viranomaiset hyväksyivät tämän, että tälle henkilölle annetaan lupa hankkia ruokansa kerjäämällä, niin tuon luvan merkkinä oli eräänlainen viitta, josta ohikulkevat ihmiset havaitsivat, että tällä henkilöllä on oikeus kerjätä. Nämä tiedot ovat Barbara Rickmondin kirjasta Juutalainen näkökulma Uuteen testamenttiin. Suoria ajatuksia sieltä. Ja nyt Bartimaioksella oli tällainen viitta. Ja kun hän kuulee, että Jeesus nasaretilainen lähestyy häntä, hän oli varmasti kuullut ihmisiltä, millainen mies Jeesus on ja mitä hän tekee ja mitä hän kykenee tekemään. Sillä siellä kerjätessä oli aikaa kuulla ihmisten tarinoita ja kertomuksia, mitä missäkin tapahtuu. Ja kun Jeesus lähestyy Bartimaiosta, hän ymmärtää, että hänen mahdollisuutensa oli tullut. Jumala synnytti hänen sisimmässään uskon siihen, että Jeesus kykenee hänet parantamaan. Ja kun Jeesus pysähtyy hänen luokseen ja kutsuu hänet luokseen, Raamattu sanoo Markus 11.50, mies heitti viittansa yltään, hypähti pystyyn ja tuli Jeesuksen luo. Eli tuossa tilanteessa tapahtuu seuraavaa. Bartimaios ottaa viittansa reunasta kiinni ja riisuu tuon viitan yltään. Ja samalla hän sanoo symbolisesti, että Jeesus kutsuu minua, minä en tarvitse enää tätä viittaa. Minun ei tarvitse enää kerjätä, koska Jeesus kutsuu minua. Se oli uskonteko. Ja Jeesus kysyy, mitä tahdot minun tekevän sinulle? Ja sokea vastaa, rabbuuni, että saisin näköni jälleen.
Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene, uskosi on parantanut sinut. Hän sai heti näkönsä ja hän seurasi Jeesusta tiellä. Miksi otin tämän Jeesuksen elämäntilanteen tähän saarnaan esimerkiksi? Otin sen esimerkiksi sen tähden, että meidän elämässämme voi olla tällaisia viittoja, jotka määrittelevät meitä tiettyyn lokeroon tai tiettyyn kategoriaan. Meidän menneisyytemme, meidän sukumme taustat, mitkä ikinä asiat, meidän omat virheemme tai tekemiset tai tekemättä jättämisemme tai mikä ikinä se onkaan ollut se asia, että sinun elämääsi on lyöty joku tietty leima, että sinä olet sellainen. Ja se on aivan kuin tuo viitta tällä kerjäläisellä. Se määritteli hänen identiteettinsä ja se sitoo sinua, että et voi täysin vapaasti toteuttaa elämääsi ja esimerkiksi palvella Jumalaa niin kuin haluaisit. Ja nyt evankeliumi on siinä, että Herra kutsuu myös sinua. Jos sinun elämässäsi on jotakin muiden ihmisten sinulle määrittelemiä leimoja, viittoja, asioita, jotka sitovat ja rajoittavat sitä, kuinka sinä voit toimia tai mihin sinusta on. Ne voivat olla myös sinun omia ajatuksiasi, että sinä et usko itseesi, etkä uskalla mennä eteenpäin, koska sinä et usko itseesi. Et usko siihen, että Jumala voi käyttää sinua. Joko vain siksi, että sinua on vähätelty sinun elämäsi varrella, tai sitten, että sinä olet epäonnistunut joissain asioissa, jotka ovat määritelleet sitä, mitä sinä itsestäsi ajattelet. Nyt Jeesus kutsuu sinua aivan samalla tavalla kuin sokeaa Bartimaiosta. Ja hän kutsuu sinua sen tähden, että hän haluaa vapauttaa sinut vääristä siteistä, jotka sinun ajatusmaailmassa sitovat sinua siihen, mihin sinusta on tai mihin sinua kutsutaan. Herra on kutsunut meidät vapauteen. Hän tietää, mitä hän on sinun asettanut paremmin kuin sinä itse tiedät. Jos minä ajattelen itseäni ja omaa elämääni, ja minulle olisi vaikka 17-vuotiaana sanottu, että minä tulen jonain päivänä julistamaan evankeliumia tällä tavalla, kun minä nyt julistan, niin minä en olisi ikipäivänä uskonut, että se on mahdollista. Minulla oli todella huono itsetunto nuorena. Monet 17-vuotiaathan ajattelee, että he pystyvät vaikka maailman kääntämään ylösalaisin, olivat niin itsevarmoja, mutta minä en ollut. Minä olin todella epävarma. En uskonut itseeni. Mutta Jumalalla oli erilainen suunnitelma. Hän tiesi, mihin minusta on. Millaiseksi hän on minut luonut. Ja nyt kysyn sinulta, annatko sinä Jumalan sanan ja Pyhän Hengen määritellä sen, mitä hän on sinun asettanut? Vai saavatko sinun omat ajatuksesi tai muut ihmiset sen tehdä? Suosittelen ensimmäistä. Ja prosessi lähtee liikkeelle sillä tavalla, että Jumalan sanan ja rukouksen edessä sinä avaat sisimpäsi ja alat kyselemään sitä, että Herra, onko tämä, mitä nyt minun elämässäni on todella kaikki se, mitä sinä olet suunnitellut? Ja hän alkaa avaamaan. Hän tekee sen. Hän on se, joka tekee, me olemme vastaanottajia. Ja on ihanaa, kun tulee niitä tilanteita, jossa sinä saat heittää sen vanhan viitan pois ja sanot, minä luulin, että tämä on se, mikä on minun paikkani, mutta nyt minä tiedän, että se onkin, voi ollakin jotain muuta. Ja se ei ole mitään röyhkeää tallomista muiden päälle astumista, vaan se on hyvin nöyrää. Se on hyvin nöyrää asennetta Jumalan edessä, astua sille paikalle ja siihen niihin tehtäviin, mihin Jumala kutsuu. Meidän elämämme suurin mielekkyys saavutetaan silloin, kun saamme olla Jumalan määrittelemällä asenteella ja sillä paikalla, mihin hän on meidät suunnitellut.
alan tulemaan jo puheeni loppuosaan. En koskaan unohda sitä tilannetta, kun olin Lappeenrannassa pastorina ja kävin sitten tutustumassa meidän seurakuntamme lähetin Karitan työkenttään Wenshanissa Kiinassa. Ja sen verran mainitsin Karitasta, että hän oli, kun muutimme Lappeenrantaan ja palvelimme siellä seurakuntaa, niin hän oli Lappeenrannan teknisen yliopiston saksan kielen lehtori ja hänellä oli vakituinen virka. Eli hyvä työ. Kunnes Jumala kutsui hänet lähetystyöhön. Tai en osaa sanoa, onhan se kutsu voinut olla jo lapsesta asti, mutta kunnes se alkoi realisoitua ja lopulta johti siihen, että me seurakuntana lähetimme hänet Kiinaan. Ja nyt sitten tuo hetki, mitä tässä teille kuvaan, on se, että me kävelemme tuommoista kiinalaisen kerrostalon rappukäytävää ylöspäin ja olemme menossa Karitan asuntoon. Olimme pienen tiimin kanssa silloin Lappeenrannasta käymässä hänen luonaan. Ja Karita vaan spontaanisti sanoo siinä rappusissa, että olen niin onnellinen, koska minä tiedän, että minä olen siinä paikassa, johon Jumala on minut tarkoittanut. Ja näin se on. Mikä se on meillä itse kelläkin? Mutta olla sillä paikalla, mihin Jumala on minut tarkoittanut. Joskus voi olla myös niin, että me olemme oikealla paikalla, mutta meidän asenteessamme on korjattavaa. Meillä saattaa olla vääränlaista tyytymättömyyttä elämään ja tilanteisiin. Emmekä me näe sitä ja niitä mahdollisuuksia, jotka Jumala on asettanut juuri siihen tilanteeseen ja siihen elämän olosuhteeseen, jossa sinä olet tänä päivänä. Sen tähden oikea asenne ratkaisee. Jumalan tahdon löytyminen elämää varten ei ensisijaisesti ole jonkun uuden paikan löytämistä. Se voi olla myös sitä. Se voi olla myös sitä. Mutta ensisijaisesti se on oikea asenne hänen edessään. Suhteessa omaan elämään ja tilanteisiin, suhteessa lähimmäisiin meidän ympärillämme ja suhteessa siihen tehtävään, jota Herra odottaa. Asenne, oikea asenne. Suostua siihen, mitä Jumala tahtoo. Nähdä mahdollisuutena se, missä nyt on. Sillä jos ei näe mahdollisuutena sitä, missä nyt on, ei tulevaisuudessakaan ole mitään mahdollisuuksia. Herra kutsuu meitä olemaan uskollisia sille tilanteelle ja sille ajalle, missä me juuri nyt olemme. Ja jos hän jonain päivänä avaa jotain uusia ovia, hän avaa ne sen kautta, että me olemme kuuliaisia, uskollisia siinä hetkessä, jossa me nyt olemme. Ja niille asioille ja ihmisille, joiden keskellä me nyt olemme. Sen tähden uskon, että ainoa oikea asenne suuren Jumalan edessä on nöyrä kiitollisuus kaikesta siitä, mitä hän on elämämme uskonut. Ja siitä asenteesta kumpuaa myös oikea Jumalan tahdoksi, tahdon todeksi eläminen, missä ikinä hän meitä kuljettaakaan. Tuossa dian alareunassa on Luukkaan evankeliumin 1. luvun kohdasta otettu Marian kiitosvirsi, Jeesuksen äidin Marian kiitosvirsi. Siinä on jotain sellaista nöyryyttä, joka puhuttelee minua. Minun sieluni ylistää Herraa. Minun henkeni riemuitsee Jumalasta pelastajastani. Sillä hän on katsonut palvelijattarensa alhaisuuteen. Tästä edes kaikki sukupolvet kutsuvat minua autuaaksi, sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria tekoja. Hänen nimensä on pyhä. Nälkäiset hän on täyttänyt hyvyytensä runsaudella, mutta rikkaut hän on lähettänyt tyhjinä pois. Olennaista on
olemmeko me nälkäisiä Jumalan tahdon toteutumiselle. Jos me olemme nälkäisiä Jumalan tahdon toteutumiselle, se tarkoittaa sitä, että me kysymme sitä häneltä, me etsimme sitä. Ja tapahtuu edelleen, niin kuin tuossa jakeessa 53 sanotaan, nälkäiset hän on täyttänyt hyvyytensä runsaudella. Ja rikkaalla hän tarkoittaa sellaista, joka itse mielestään tietää, mikä on oikein, eikä etsi Jumalan tahtoa. Nälkäiset hän on kuitenkin täyttänyt hyvyytensä runsaudella. Herra, kiitos siitä, että sinä olet hyvä Jumala. Kiitos siitä, että sinulla on suunnitelma jokaiselle ihmiselle. Ei ole sellaista elämän tilannetta tai aikaa, jolloin sinä et tietäisi, mitä tapahtuu, tai jolloin sinä et voisi osoittaa suuruuttasi meidän elämässämme. Herra, sinä olet Jumala kaikkina aikoina, kaikkiin paikkoihin. Ja Jeesus, sen tähden minä siunaan jokaista kuulijani tänään. Ja pyydän Herra, että avaa meidän sisäiset silmämme ymmärtämään, näkemään, mitä sinä tahdot tässä elämäntilanteessa minulta. Herra, kuinka sinä haluat siunata minua, kuinka haluat tehdä yhteistyötä minun kanssani, niin että sinun valtakuntasi voi mennä eteenpäin, niin että sinun seurakuntasi voi vahvistua, niin että minä itse voin sisäisesti ja hengellisesti vahvistua. Herra, auta meitä laittamaan aina ensimmäiselle sijalle sinun herrautesi ja sinun tahtosi. Silloin me näemme, myös sinun valtakuntasi tulee. Sinun tahtosi tapahtuu myös maan päällä, niin kuin sinä olet sen taivaassa suunnitellut. Herra, siunaa tätä seurakuntaa, siunaa tätä kaupunkia. Tapahtukoon sinun tahtosi tämän seurakunnan keskellä, sen jokaisen jäsenen tai jokaisen kävijän kohdalla. Herra, pelasta ihmisiä tämän kaupungin keskeltä. Herra, sinulla on paljon työtä vielä. Hallelujaa. Ja sinä käytät, ketä sinä käytät? Meitä aivan tavallisia ihmisiä. Aivan tavallisia minua ja sinua. Herra, et sinä etsi jotain erikoisuuksia, vaan sinä etsit niitä sydämiä, jotka ovat valmiita sinun edessäsi sanomaan, tässä minä olen. Tällaisena minä tahdon, Herra, sinua palvella. Anna minulle voimasi. Anna minulle tahtosi. Anna minulle, Herra, kaikki se, mitä sinä voit ja kuinka voit minua siunata, että tahtosi toteutuu. Herra, kiitos siitä, että jos kuulijoiden joukossa on joku sellainen henkilö, joka tuntee, että hän on loukannut sinua, Herra, tai lähimmäistään, ja Pyhä Henki on painanut synnin syyllisyyden tässä tilaisuudessa jostain syystä sinun sisimpääsi. Kiitos, Herra, että sinun palvelijanasi saan myös julistaa syntejä anteeksi tänään. Jeesus, kiitos siitä, että jokaiselle katuvalle mielelle ja sydämelle sinun edessäsi. Herra, me saamme julistaa sinun nimessäsi ja veressäsi, sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. Sinä saat olla puhdas ja kelpaava Jumalan edessä yhdestä ainoasta syystä, ja se syy on Jeesuksen Kristuksen sovintoveri. Hän puhdistaa sinun sisimpäsi ja antaa sinulle sinun syntisi anteeksi. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Aamen.